Helmikuussa Radio Nova liikkuu ja liikuttaa. No niin, Jaki. Semmonen juttu, että mä ajattelin, että sinä vanha golfari, niin tuota... Mä oon siis pelannut yhden kierroksen. Tänne tultiin nyt vähän katsomaan, että missä kunnossa se sun näpy on. Välinehän ei mulle niin tarkka. Tää on aika hyvä. Tässä on olennaista lyödä siis. Missä meillä on reikä? Reikä on tuo toisella puolella. Hirveen kaukana. Mä nää siinä astosta. Ei tarvikka. Golfissa on aina nää sitä reikä. Ja mikä se tossa on nyt joku tommonen ehto? Joo, niin just siitä lähti. Kato. Ei, kun se on kiinni nyt. Toi on ihan hirveä tuuli. Se oli hirveä, että et sä kattonut yhtään. Jos mä olisin nähnyt sen reijän, niin tohon olisi mennyt ei, sinne. Ei reikää tarvii nähdä, kun sun pitää reagoida tohon. Niin, sä et kattonut yhtään, sä vaan löit. Niin, se oli just niin, noussut. Se meni just läpi siitä. Meni, mutta hirveä tuuli. Eikö sen pitää? No. Mä oon löynyt loppuun nyt. Näin. Kaksi. Joo. Mä en sano mitään. Pitäisikö alkaa laskea näitä? Kokeillaanko toi? Mikä? Tää? Ole hyvä. Tää on ihan selvä peli. Tarpeeksi kovaa toi. Näin on. Ei muuta, ei tarvitse tähdätä ja lyödä tarpeeksi kovaa. Ihan helppo ohjeistus. Vero mulle rehellisesti, tähtäsit sä edes, vaan vedit sä vaan. Ihan rehellisesti. Ei siis tähdännyt tossa. Todella, siis täytyy olla todella tarkkaa työskentelyä, että saa menee sen noin läheltä ohi. Harva pystyy niinku noin läheltä menee ohi. Aki! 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 Näiks sä? Se meni taas! Niin se meni! Aki! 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 Se meni taas! Tää on, se meni taas! Aki! Oho, tossa meni! Aki! Miten se meni?